Turrit. Ne on ihmisiä, jotka pukeutuu fursuitteihin ja pitää ihmismäisistä eläinhahmoista. Mitä turriharrastus oikeesti on ja mitä se pitää sisällään? Tai millaisia tätä harrastavat ihmiset oikeesti on? Ei mitään hajua. Mutta ehkä mä saan kohta tietää. Nimittäin Ruotsin Malmössä järjestetään tänä viikonloppuna Pohjoismaiden suurin turritapahtuma Nordic Fascon ja mä oon menossa sinne. Niin kuin myös te. Mun kanssa. Siis mä en oikeesti tiedä tästä harrastuksesta, no oikeastaan yhtään mitään, joten mä mielenkiinnolla ootan, että mitäkään tästäkin tulee ja ehkä päivän päätteeksi, jos kaikki menee hyvin, myös musta voi tulla turri. Tai ainakin tähän tähdätään. Joten hyvät ihmiset, eiköhän lähdetä yhdessä till Sverige. Titta på! Woo! Olen täällä ja mun takana on hotelli, missä tapahtuma ainakin oletettavasti järjestetään. Kun mä katselen ympärille, täällä ei ole yhden yhtä ihmistä. Tuolla kävelee yksi. Toki kello on nyt 9:30 paikallista aikaa ja täällä on ihan hirveä ilma. Turha mun on tässä spekuloida täällä tuulessa. Mennään sisään, mennään kattoo mikä meininki. Ja tehdään musta turri! Mennään! Tässä on ainakin se juttu, että nyt on niinku turri viikonloppu ja täällä on hurrikaani, niin tää on nyt turrikaani. Okei. Nyt kun vielä tietäis kenet mä tuun tapaamaan ja kenen yhteystiedot mä oon saanut, niin saattais auttaa asiaa. Mun tavoite nyt on se, että päivän päätteeksi mä oon osa joukkoa, enkä mä oo ulkopuolinen, koska nyt niinku jengi tuijottaa mua ja on sillä, että mitä toi äijä oikein tuli tänne kuvailee. Hi! We're coming here to film a video about the convention and we should have press passes. Suomalainen. Joo, olen. Okei, joo. Tuo saattaa auttaa. Joo, kyllä. Alun säätämisen jälkeen mä sain itselleni passia ja mut esiteltiin meidän oppaaseen sekä turriharrastajaan Hohtikseen, joka päätti näyttää meille vähän tapahtumapaikan tiloja. Tapahtumassa oli vielä toistaiseksi aika hiljasta, koska me oltiin saavuttu sen verran aikaisin paikalle ja kuuleman mukaan edellinen ilta oli vähän venynyt. Joten mä päätin käyttää tilaisuuden mun hyväksi ja selvittää Hohtikselta, mitä tää harrastus oikeesti on, mitä se pitää sisällään ja mitä vaaditaan, että myös musta voi tulla turri. Tässä, hyvät ihmiset, on Hohtis, joka... Kerro vähän, mitä sä teet. Mä teen meidän koneella taidetta, teen meidän teemataidetta ja myöskin myyn taidetta erikseen. Okei. Vähän tämmöistä yleistavaraa. Kerro mulle, mitä on turri? Turrit on tämmönen fanikunta, joka tykkää antropomorfisista hahmoista. Mitä tähän harrastukseen kuuluu? Suittaaminen eli pukeutuminen, se on vain yksi osa sitä, se on hyvin pieni osa, kaikilla ei ole pukua. Jos pukeudutaan, niin aika usein otetaan valokuvia, seikkaillaan kaupungilla, pelataan, leikitään, hyvin semmoista hengaamista, kyllä. Mistä tämä harrastus on saanut alkunsa? Tämä harrastus on lähtenyt alun perin 80-90-luvulla tämmöisistä Star Trek-tapahtumista. Okay. Ja siellä porukka on ollut silleen, että hei, meitä kiinnostaa nämä tämmöiset niinku sarjakuvahahmot, jotka on vähän niinku eläimiä, mutta vähän niinku ihmisiä. Voiko sanoa periaatteessa, että tää ja cosplay on vähän sama asia? Cosplayissa cosplataan niinku muita hahmoja, mitkä on sarjoista, ja täällä kossataan itseään. Eli ne on periaatteessa niinku, jos ihminen on puvussa, niin se on periaatteessa silloin niinku oma itsensä. Kyllä. Okei. Kyllä. Millainen on semmonen oikee turripuku? Niin onko sillä väliä, että onko se koiria vai kissoi vai ankkoi vai hiiri vai... Ja onko sillä tyylillä väliä? Tosi usein suitti ja se oma hahmo kuvastaa itseä. Ja. Niin se on niinku silleen, että mitä sä koet itse olevas. Eli voi olla mitä tahansa, voi olla ankat ja hiiret ja kaikki. Lemmikkieläin on tosi yleinen, sen takia niin monella on koiria. Mistä sä tykkäät, mikä on sun lempieläin, minkälainen persoona sulla on. Mistä mun nyt kannattaisi aloittaa tää mun turrikokemus? Se on se sona, niinku sun fursona, sun alter ego. No aletaan miettiä. Okei. Fursona. Mitä sä fiilaat koirista? Onko sä enemmän koira vai kissa-ihminen? Mä en luota ihmisiä, jotka on kissa-ihmisiä. Siis ne on... Mä menen tästä kotiin. Joo, mäkin taidan lähteä. Mä tykkään hirveästi korkeasta. Niin jos mä voisin valita jonkun yhden. Ei hitsi, mä näin niin söpön koiran tänään. Kato mikä. Kato. Oi että. Mä haluan olla tuo. Kultainen noutaja korgi. Voinko mä olla niinku yhdistelmä? Totta kai. Okei, mä oon kultainen noutaja korgi. Lähdetäänkö tekemään mulle fursonaa? Kokeillaan. Kokeillaan.
I hit. Big reveal. Minun fursona, tyhmän tekijä. Hän on osa kultaista noutajaa, hän on osa korgia. Ja kaiken kaikkiaan hän on minun persoona. Fursona. Mut ei tursoona. Ja näin mun täydellinen fursona oli valmis ja jengi alkoi vihdoin ilmestyä tapahtumapaikalle. Me käytiin tsekkaa jotain pelihommaa, juttuu, ja kuten mun ilmeestä huomaa, mä en ymmärtänyt mistään mitään. Tän jälkeen me mentiin kiertää myyntisaliin, missä ei saanut kuvaa, ja jotta mä voisin täydentää mun fursonaa, mä päätin hankkia itselleni hännän. Näkyykö? Noniin. Hei hitsi! Eikö se ole hyvä? Mua kiinnostais vähän tietää, että nyt kun mä oon niinku omaksunut tän jutun, mulla on mun fursona. Mua kiinnostais tietää vähän ihmisten mielipiteitä. Vois kysyä? Vois kysyä? Hi! Hello! I don't know what's happening. I'm kind of scared, but it's fine. On a scale from 1 to 10, how nice is my tail? 5. 5 out of 10. This is called tyhmäntekijä. It's a cross between a golden retriever and a corgi. What do you think? He looks too smart. Too smart? How should my persona move? I feel like that's too confident, because I'm usually like, I'm afraid of everything, and I'm like, hey, I kind of like that. 7, 8. Thank you. Oh, massage. Give me a massage. Yeah, there we go. There we go. He's a 7. 7. Dogs are really common. Do we do this, or this, or this, or this? I can barely see. Mä sain kritiikkiä. Mun fursona oli 7/10, koska tää kuulemma näytti liian viisaalta. Kyllä tästä. Mulla on vielä paljon matkaa. Mutta kyllä mä pääsen sinne. Seuraavaksi me käytiin tsekkaamassa Made Café, jossa asiakkaita palvellaan turriasuissa. Ja ai että kun oli hyvää kakkua, ai että. My name is Taki. Taki. T-E-K-K-I. Teki. Okay. Nice to meet you, Teki. I'm tyhmäntekijä. What do you think is like the best part of this community? Oh, it's the openness, definitely. Yeah. Like when you come here, you basically accept it, like whatever you are, however you feel, like, you know, if you're gay or bi or whatever. If you want to dress as an animal, or if you just or whatever, you're welcome with like open arms. My goal is today to get myself a persona and like become a furry. Yeah. What should I do? Talk to other furries. Yeah. Get them to know. Be part of the family. Show that you're open. Approach them. Show them that this is a big family. That we all have a certain interest in common. If I want to be a furry, I just need to be like kind. I definitely think so, yes. Thank you very much. Yeah, absolutely. Thank you. Mulla on tällä hetkellä fursona. Mulla on fursonan nimi. Mä oon kysellyt ihmisiltä ja tuntuu, että fiilis on se, että mun fursona on jopa ihan hyvä. Joten seuraava askel mulle turriks tulemisessa olisi puku. Joten hommataan mulle puku. Tää on hauska, kun mä en yhtään tiedä, mitä mä itse näytän, mutta ei se mitään. Heti kun mä laitan tän puvun päälle, niin tulee semmonen vapautunut olo. Tai tulis vapautunut olo, jos ei olisi näin h***tiin kuuma. En mä tiedä. Mennään. Jos on yksi asia, missä mä oon hyvä, se on karaoke. 'Cause I can't wait for you to go home and call me. What's up? Mä en näe mitä tapahtuu. Missä mä menen? Hei! Tulee. Hän taisi olla henkilökuntaa. But now I know how to sing every day, girl. Woo, everybody! Hello! Hello, can you help? Well, in general, in life, yes, but not now. Okay. Thank you. I'm doing fine. I can see. Yeah, this is just me normally walking. Yeah. Mä oon ollut tässä nyt 10 minuuttia. Ja mä en oo ikinä hikoillut näin paljon, oikeesti. Let's go! Sunshine! This is the first time I'm wearing a fursuit. Oh, how you like it? I'm really sweaty. First of all, hey. Oh. Mulla on hiki. Mulla on hiki.
Huikka! Turri asu tanssibiilet. Let's go! Tuntuu, että jengi ottaa mut vastaan ja niinku tuntuu, että mä oon osa tätä porukkaa. Jengi vaan halailee, ei missään muualla jengi halaile. Paitsi toki nakkikiskalla 4 aamuyöstä, mutta... Yes! Nice! Hui kauhea. I don't know where I am. Hai, apua, mikä toi on? Ei se ollutkaan mikään. Mä siinä oli tolppa. I'm walking on sunshine! I feel good! Thank you! Kiitos paljon! No. Oloni ei ole koskaan ollut näin kosta. En mä ymmärrä, miten tossa voi olla sillä 3 tuntia putkea. Siis... Ja kun tää ei ole vielä edes koko puku. Kun tää on vaan tää pää ja kädet. Et propsit niille, jotka käyttää koko pukua ja käyttää sitä monta tuntia putkea. Tää oli hauska. Mä oon nyt officially Turri. Okei, mä oon nyt päivän ajan tutustunut tähän yhteisöön. Mä oon pitänyt sun fursuittia. Kiitos lainasta. Mun on pakko vielä sanoa, että mä oon todella pahoillani sitä hien määrästä. Mä todella toivon, että sä saat sen pois sieltä. Asteikolla 1–10, kuinka niinku hyvä furri musta tulis? Täydet pisteet, eli kyllä se ihan hyvä turri voisi tulla. Kiitos tästä. Kiitos, että sä esittelit meille paikkoja. Kiitos puvun lainaamisesta ja kiitos, että mä oon nyt osa yhteisöä. Kiva, kun kävit. Moikka! Se oli hyvät ihmiset niin sanotusti hänessä. Siis tää oli kyllä siisti kokemus, kun mä lähdin tähän ilman mitään ennakkotietoa tai odotuksia tätä yhteisöä kohtaan. Niin pakko sanoa, että mä oon oikeasti positiivisesti yllättynyt. Tää oli hauskaa. Ja päivän päätteeksi tärkein kysymys on se, että onko musta tullut turri? Ja vastaus siihen on totta kai. Kyllä. Tämä oli tosi siisti kokemus. Se oli hienoa, että jengi otti mut vastaan. Ja mä otin heidät vastaan. Kiitos heille kaikille. Kiitos paljon Nordic Fashcon, kun otitte mut tonne pööpöilemään. Kiitos Hohtis, että neuvoit meitä ja menit meidän mukana koko päivän. Taas on yksi uusi yhteisö, missä mä oon osana. Tämä oli hienoa. Suosittelen kaikille. Lähdetäänkö takas Suomeen? Lähdetään takas Suomeen. Se on, kuulkaa, ihmiset. Moro!